onks tää Siivilän joulukalenteri? Hei, lentääks joulu niinku Siivilä? Oi mahotonta, kun jäi näläkä vielä tuon tonttujen puuron jälkeen. Kun ne tontutkin on niin pieniä, niin eihän ne ymmärrä tehdä niin paljon sitä. Että minä tulin nyt tänne grillille, että päivee. Päivää. Saisko sieltä ruokaa? No, tuossa tuota on. Minä aloisin tilata semmosen kanakorin. Ja otetaan sitten vielä semmoinen, no otetaan pieni karhu. Tai ei, kun otetaan sittenkin tommonen iso karhu, on sen verran. No niin, kiitosta. Ja sitten minä voisin se kanakorin tosiaan otan. Jokohan se olisi valmista. Voi mahotonta, näyttääpäs hyvältä. Minä otan tämän. Mitä tämä?